Päivää kaikille. Tänään mä arvostelen nämä portaat. Itse asiassa kaikki portaat tässä tällä alueella. Joten tässä on ensimmäiset portaat, eli nämä on uusimmat. Ehkä tuli joku 3-4 viikkoa sitten jotain semmoista. Kattokaa, mulla on hieno tämmönen laasteri. Mut joo. Tässä on tämmönen. Sitten pääsee tonne leikkipuistoon ja tossa on Harjun kenttä ja tuolla koulu. Niin tästä pääsee tonne metsään. Tai metsästä tonne ja tonne. Nää portaat on ehkä semmonen 8+. Täällä nämä toiset portaat onkin, eli kuntoportaat. Sellaiset niinku oikeat kuntoportaat. Tässä on paita. Tuossa on vesitorni. Siinä on kameroita. Moi. Joo. Nämä on isoimmat ja vanhimmat ja näissä on... Tässä on joku sprayannut jotain, mutta 130 askelmaa. Nyt me mennään koko jutut alas. Ja... Joo. Tästä tulee nyt... Mä nopeutan tän. Nyt me tullaan tämmöiselle tuoli. Tässä on tuoli. Tämmönen. Tässä voi istua. Tässä näkyy koko juttu. Täällä on tällainen aluekarva. Kameravalvonta. Nyt ja taas ylhäällä. Nää on ehkä semmoset 9+. Joo. Täältä päästään kolmansille. Onko se sana? Kyllä sen ehkä pitäisi. No kolmannet portaat on tässä. Nää on... Täällä keskellä ei mitään. Ja nää ei oo myöskään kokonaan puuta, nimittäin tässä on puuta, tossa on luontoa, tossa on puuta, tossa on luontoa ja niin edespäin. Mutta tää on puuta. Ja mä en niin... Tää on ehkä toinen kerta, kun mä ikinä kävelen näistä. Mutta mä oon nähnyt, että muut kävelee näistä paljon, joten nää ei ole turha. Ja joo. Noin. Nää ei oo niin pitkät, mutta nää on niinku vaan, että jos haluat tuolta tonne tai tuolta tonne. Joo. Mä annan näille arvosanan, joka on 7,5. Koska mä en ite käytä näitä. En ite käytä, niin siksi tulee 7,5. Jos mä käyttäisin näitä, niin sit varmaan olisi vähän korkeampi, mutta näissä on aika iso tää nousu. Tää on mun käsi tohon, niin se on aika iso, niin siinä pitää tehdä vähän tälleen. Nyt pääsee. Täällä on kolmannet portaat. Tuolla. Tossa. Tässä on portaat. Ja nää on semmoset ei uusimmat eikä vanhimmat, vaan siinä keskellä. Nää on vähän niinku ne edelliset tuolla, että näissä on kiviä. No niissä ei ollut kiviä, mutta niissä oli luonto. Nääkään ei oo täysin puuta.
Tää on puuta, mutta tossa on kiviä. Ja nää on aika hyödylliset, jos haluaa vaikka noista jos taloista tulla ylös. Tonne mennä. Noin. Nää on siihen. Mä en osaa puhua enää. Siihen aika hyödylliset, jos tonne metsään haluaa mennä. Mutta tää on huono, jos haluaa kuvata videota. Tossa menee aina autoja, eikä kuulu videolle mitään. No hyvä, kun näissä voi hyppiä tälleen alas. Boing. Boing. Nää portaat, nää on ihan hyvät. Nää mä sanoisin, että ehkä 8. Yes.